Ini aku. Mas, ini warnanya apa aja? Yang ini loh, yang kayak gini ini loh ini. Bisa dibuka nggak? Nämä ovat. Joo, nämä kan. Nämä kan. Onko tämmönen kipo paikka? Joo, toki kipo. Onko se? Onko se mikä? Tommonen, mutta tämmönen. Niin joo, se on tommonen. Vähän tyhmä. Toi. Tämä. Taas kiva materiaali. Tää on hyvä. No. Thank you.
75. Ihan ylhäällä. Mä oon kolmosessa. Vai kakkosen. No, mikä? Mikä nyt? Ei oo vaalaa. Ei oo. En mä katoa, ei oo. Menee kassalle. No niin, menee kassalle. No niin. Ei täällä yhtään mitään. Aina toi paita. Nyt mä otin suskakuvan. Tämä on hieno.